Morjesta, moi JOTV. Hei, meillä on kertynyt tämmösiä operaatiotähtiä tänne. Mä ajattelin, että jos mä käyn naputtelemaan ne pois. Meillä olisi 48 tähteä, se tarkoittaisi, että se olisi 12 avausta, jotain näistä collectioneista. Ja Control Collectionissa olisi toi Fade, se olisi toi Target Acquired USPI ja Gold Phosphor M4. Erittäin hyvän näköisiä. Havoc Collectionissa olisi Silk Tiger. Ehkä pelin siistein Mäkki ja sitten AK X-Ray. Ja Ancient on ehkä se, mitä kuitenkin lähdetään kaikista kovimmalla innolla, koska tämmönen olisi todella härski tämmönen leopardi kuvioitu pysäri, tai sitten tää M4 on aivan älyttömän hieno. Tää on Pantera Unka, on ihan ok myös. Niin, mitäs sanotte, jos nakutellaan näitä tästä ja katsotaan, mitä tää aukeaa. Tässä on muutama nakutella näitä tällä. Ja sit katsotaan kertaalleen loppuun, ei ole animaatio ollenkaan, niin saadaan kaikki kerrallaan. Muutama vielä, toi ja toi. Eli miten mä teen, mä klikkaan vaan ton tähdet ja Get Reward, vedän eskiä. Tulee takas tähän valikkoon ja nyt näkyy täällä on 12 uutta asetta inventaarios. Lähdetään katsoa, mitä tuli. Se on harmaa hulikko. Ai että, se on kamalan näköinen. No, saatiin ihan mä toki pysäri. Sitten on tosi sama harmaa haulikko, sama harmaa pysäri. Aivan hirveän näköinen revolveri. Kolmannen kerran toi pysäri. Lush Ruins, Sigi. Vähän yritystä tuossa sanotaan. Rellu, Nova, pysäri, Nova ja Sigi. Eli siinä saatiin 12 harmaata esinettä. Se on aika harmaata tähän välipäiville. Tei se mitään. Ainakin me yritettiin. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon ja palataan asiaan.